Kuuluu jotain. Tervetuloa tänne. Se on. No niin. Kuviolla. Kuka olet ja mistä? Räsänen Mika ja Helsingistä. Mitä ne höpöttää? Täällä on jotain rikki. Tää on ihan ehjä. Ne ei aina tykkää meidän huumorista. Ei oo aina. Tere! Nyt on saavuttu tähän. Kottaja vetää röökiin. Kehottaa. Tee rinkuloita. Patsuu. Okay, hey. Hello. Yeah, what's the team name? GMS Racing. Okay, what's the driver name? Martinez Gritska. Can you repeat that? Yeah. Do you want me to spell it or? Yeah. Morjesta. Lähdettiin käymään Tuuloksen kauden päätösmeitissä tuolla Tuuloksen kauppakeskuksella. Siellä on kerman porukkaa vähän. Katos! Minkälaisia on? Marko Astikainen, klubiluokan voitto tänään. Kuinka se superläppi nyt sit sujuu? Superläppi meni ihan hyvin. Tervetuloa tänne todella jammailevalle Aaveniston moottori. Marko Hellistäkangas tänään. Nyt on vielä vähän huono hetki. Juhan Dalbakka, tänään klubiluokan voitto. Mikä on sut saanut Taimatakin pyörteisiin aikoinaan? Jaa, hyvä kysymys. Onko lisää? Lai se pyörii jo. En mä tiedä mitä mä sanon. Vehket. On nöyry. Lähdettiin ajelemaan tuonne Tuuloksen kauppakeskukseen ja kattelee Kremalina Perkele. Okay. Okay, and there we ai vittu tää. Alkaa jo naurattaa toi englanninkin. Okay, there we have oh. Okay, there we have guy from Rusland. Russia. How? Russian. Russian. Okay.